teollisuuteen, tekoälyyn, digitalisaatioon, vihreäseen siirtymään. Mä olisin ehdottomasti kasvua ajatellut, että miten Suomi saa enemmän kasvua. Ei me mitään kasvua saada rautateitä rakentamalla. Mä olisin sijoittanut nämä rahat kasvuun. Ja sitten toinen asia, mikä mun mielestä olisi ollut tärkeää, että oltaisiin mietitty se, että meidän pitää tehdä jotain erikoista Suomessa. Eihän tämä toimi tällä kun me toimitaan. Tämä on 15 vuotta mennyt näin. Että katsotaan Irlantia esimerkiksi. Siellä on laskettu yhteisövero 12%. Kaikki yritykset on mennyt sinne ja niillä on 10 miljardia ylijäämäinen budjetti siksi, että niillä on niin hyvä talous siellä. Meidän pitää tehdä jotain sen tyyppistä. Meidän pitäisi tehdä vihreän siirtymä talousalle, jossa on veroetuja ja jotka houkuttelisi vihreän siirtymän yrityksiä tänne näin. Ja meidän pitää tehdä jotain muuta kuin sitä samaa. Ei tämä säästämällä onnistu.